No niin. Tehdäänpäs tässä nyt toisenlainen testi, eli pistetään tuosta video pyörimään tuossa. Laitetaan siihen pyörimään se edellinen video. Se potettiin silloin, kun potettiin vesi lassi, mutta nyt on vähän hardcore testiä ja koiran nokka ensin eestä pois ja sen jälkeen lähdetään polttamaan puhelin, niin lasketaan siimalla avantoa. Tässä on pari metriä syvä. Heilutellaan sinne vähän. Annetaan vähän aikaa, oikitelin siellä muhia ja toivottavasti mitä se tykkää tuosta avannossa olemisesta. Kalat sillä kahtelilla on nyt, niin videopätkiä. Heilutellaan sitä vähän ees taas siellä pohjassa. Niin kunnolla niin kuin muhkii siellä. Ja oikein pääsee nauttimaan tuosta veistä. Ja nostellaan sitten ylös. Sieltähän se tulloo. Vähän on jäähilettä siinä. Noin ja siellä video pyörii. Ihan normaalisti. Kaikki toimii. Kosketuksen ottaa, vaikka nyt on vettä tuossa näytöllä. Semmoinen joskus, kun vettä tuossa paljon tuossa näytön pielellä, niin ei kunnolla ottaa tätä kosketusta. Ihan hyvin ottaa. Ei mitään ongelmata. Siinä nyt oli osoitus, että se on ihan sama, että käykö se vesilasissa vai tippuuko se tuonne kylmään avantoon vai minne, niin ei haijia tämä puhelin. Ei mitään, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tuloihin.